diplomatiimia heti jo rohkeudesta ottaa tämmöinen ulkopuolinen tekijä, eli viestiä, tänne vetämään paneelia. Mun järjestyksessä kolmas paneeli lähtee käyntiin tänään, että olkaa armollisia. Mä annan yleisölle samalla veto-oikeuden, eli heti kun mä alan tehdä kömmähdyksiä tai mä kyselen tyhmiä, niin te voitte kohottaa kätenne, korjata asiavirheitä, kommentoida tai kysyä asia toisin. Eli mennään sillä tavalla yhdessä tää läpi. Ja mulla on neljä, hieno tämmöinen all female panel tässä, eli neljä aikamoista naista, joista osa on ollut tänään jo lavalla ja osa on sitten vähän uudempia henkilöitä. Eli lähdetään esittelemään sieltä vasemmasta laidasta. Siellä on Miina. Miina Tsankarimi, ja sä olet monikulttuurisuusasiantuntija, asioimistulkki ja kielivalikoima kurdi, sorani, persia, darja, suomi. Eli molempiin suuntiin. Ja sä oot esimiehenä kotoutuminen ja monikulttuurisuustiimissä Väestöliitossa, ja sen lisäksi sulla on monenlaisia muita titteleitä, muun muassa vapaaehtoissovittelija. Ja luokan opettaja olet koulutukseltasi. Ja sulla on 20 vuotta kokemusta Suomesta, eli vuonna 1996 tulit kiintiöpakolaisena Suomeen. Ja teet paljon koulutustyötä, vertaistukiryhmiä vedät ja erilaista yhteistyötä maahanmuuttajien ja pakolaistaustaisten ihmisten kanssa. Ja julkinen sektori on sulle hirveän tärkeä ja rakas siinä mielessä, että koulutat julkisen sektorin hoitohenkilöstöä muun muassa. Tervetuloa. Sitten meillä on Tiina Hofström, ja Hämeenlinna on sun paikkasi, ja tässä käytit jo alkupäivästä pienen puheenvuoron. Eli kerroit, mitä hienoa teillä Hämeenlinnassa on saatu aikaan. Eli teillä on, sä oot johtava sosiaalityöntekijä siellä, ja mun täytyy oikein täältä tankata Hämeenlinnan kaupungin sosiaalisen tuen palvelujen pakolaisten vastaanotossa. Ja teidän asiakaskunta on hyvin monenlaista, että siellä on hyvin eri statuksella olevia pakolaistaustaisia ihmisiä, eikö niin? Ja onko näin, että kymmenissä liikutaan sadoissa tällä hetkellä? Määrät ei ole kauhean isoja. 400, eli se on vähän enemmän kuin mihin lukuina tuossa törmäsin. Ja teillä on moniammatillinen palveluyksikkö, siellä on sosiaalipuolen ihmisiä, siellä on terveydenhuoltoa yhdessä ja hyvin sujuu, eikö niin? Ja alaikäiset on nyt sitten uusi ryhmä, jotka on teillä tullut viime vuonna tähän palveluyksikköön mukaan. Tervetuloa. Ja Valentina Orotsa, eli sinut tapasimme tuossa jo, ja toivottavasti sulla on vielä semmoinen olo, että vielä on jotakin sanottavaa, että sananen arkko ei ole tyhjentynyt, vaikka hyvän puheenvuoron pidit. Sä oot sanonut itsestäsi, että sä oot käytännön lääkäri, että sä et palavereja niinkään harrastele, vaan oot potilastyön ystävä. Ja se varmaan kävi tuossa puheenvuorossakin ilmi aika tavalla. Eli terveyskeskuslääkäri, psykoterapeutti, ja jossain vaiheessa sitten sulla oli tämä titteli kuin Suomen ainoa pakolaisten oma lääkäri. Nyt taitaa olla tilanne vähän toinen, mutta Turun kaupunki ja Turun ulkomaalaistoimisto vuodesta 1999. Ja sitten Päivi Hieta, eli Migristä. Tervetuloa. Ja sä oot ylitarkastajana Migrissä tällä hetkellä. Erikoissairaanhoitaja, psykoterapeutti, terveystieteiden maisteri, eli titteleitä meillä riittää täällä tänään. Ja sä olet Maahanmuuttoviraston vastaanottoyksikössä ja aloittanut ilmeisesti, oliko viime vuoden puolella? 15 syksyllä, eli aika menee aika hyvin siihen aikajanaan, mistä tässä nyt on ollut puhetta koko ajan. Mä en käy kertaamaan enää sitä, mitä tapahtui syksyllä 2015 Suomessa, vaan mä oikeastaan siirryn suoraan siihen, että mikä oli esimerkiksi Helsingin Sanomien jälkianalyysi tilanteesta joulukuussa 2015. Eli siellä oli tämmöinen otsikko, kun että Suomi selvisi suurimmasta kansainvaelluksesta muutamassa kuukaudessa. Ja näinhän nyt ei tietenkään voida ajatella, että saatiin herätys siinä ja aika nopeasti saatiin asiat mobilisoitua. Perustettiin hirvittävä määrä vokkeja muutaman kymmenen tilalle ja saatiin sairaanhoitaja, hoitohenkilöstöä toimimaan vokeissa, mutta tilannehan ei ole missään mielessä ohi. Tällä hetkellä Euroopassa on noin 1,321,000 pakolaista. Tämä on siis vuoden 2015 tilanne. Varmaan mennään nyt isommissa luvuissa. Eli tämä on nyt tullut jäädäkseen tämä muuttoliikkeiden virta. Tänään mä luin Hesarista, että Unkari on siirtynyt aika rajuihin toimiin. Eli Unkari aikoo ottaa nyt kaikki turvapaikanhakijat säilöön. Eli käytännöllisesti katsoen pidättää tämän hakemusten käsittelyn ajaksi. Tämä kertoo tästä, että aika on aika rankka. Ja tämä on pelottava status, joka turvapaikanhakijoille nyt tässä vaiheessa annetaan.
Mennään pakolaisten mielenterveyspalveluihin Suomessa. Ja tuossa Wahlbeckin Kristian sanoi aika hyvin, että mielenterveys ei ole mitään, mikä olisi niin kuin sellaista, joka menetetään tai joka horjuu. Että se ikään kuin olisi niillä vain, joilla on ongelmia. Vaan se on jotain, mitä meillä kaikilla on. Ja se, mitä voidaan tehdä ylipäätään toistemme kanssa, on se, että tuetaan sitä meidän resilienssiä, eli suojaavia tekijöitä. Ja se oikeus meillä on kaikilla mielenterveyteen. Ja se, mitä nyt mielenterveyspalvelusta voidaan sanoa Suomessa ja pakolaisten mielenterveyspalvelusta erityisesti, on tietenkin se, että on tiettyjä periaatteita, jotka niitä ohjaa. On se, että palvelujen tulee olla olemassa jo valmiina, eli niiden pitää olla saatavissa ja saavutettavissa. Eli tarjotaan asianmukaista hoitoa, tietoa asiakkaan omalla äidinkielellä tai tulkin avulla. Ja sitten tämä kulttuurisensitiivisyyden periaate, josta puhuttiin jo aiemmin. Mä olisin kysynyt panelisteilta heti alkuun, että jos te nyt vetäisitte yhteen vähän sitä, että millä tolalla ikään kuin mielenterveyspalvelut, nimenomaan turvapaikanhakijoiden mielenterveyspalvelut on nyt tässä vaiheessa, niin mitä hyvää te näette palveluissa ja mitkä taas on teidän mielestä haasteita, korjattavia tekijöitä? Ja kuka tahansa, joka nyt ensin rohkeaa, niin voi tarttua mikrofoniin ja vetää vähän yhteen. Voisin sanoa turvapaikanhakijoiden osalta, että haaste on ollut aikamoinen, että me ollaan saatu nämä palvelut järjestymään. Ja täällä on paljon VOKin työntekijöitä tänään paikalla, sosiaalityöntekijöitä, sairaanhoitajia, ohjaajia. Että tämähän on ollut meidän yksi suurimmista haasteista, ja jos sanoisin erityisesti alaikäiset, että me saadaan heidät niin kuin eteenpäin tutkimuksia ja hoitoon päin, niin tässä on haastetta riittänyt. Ja mehän kuultiin, Venla-lehti jo kertoikin, että Maahanmuuttovirasto perusti sen mielenterveystyöryhmän, ja täällä on monta paikalla olevaa mielenterveystyöryhmän jäsentä myös. Valtakunnallisesti ollaan mietitty ennen jo Paloma-hanketta, että miten tämä homma niin kuin hoidetaan hyvin. Mutta mielestäni asia on edistynyt hyvin. Voisin mainostaa sitä TEVA-yksikköä, joka ollaan perustettu tämän vuoden aikana SPR:n Lahden yksikköön erityistä tukea vaativille päihde- ja mielenterveysongelmaisille turvapaikanhakijoille. Ja mun mielestä VOKEissa on tehty ihan valtavasti töitä, että ihmiset saadaan eteenpäin mielenterveysongelmien tutkimuksia ja hoitoon. Nyt en pidä luentoon, niin sanon vaan tämän. Oletteko VOKkilaiset samaa mieltä? Varmasti töitä on tehty, siitä ei varmaan kenelläkään ole epäilystä. Onko muilla kommentteja? Nyt saa vähän katsoa myös oman hallinnonalan ja oman tekemisen ulkopuolelta. Sieltä tuli yleisöstä kysymys. Joo, mä oon Kaisa Lahikainen, sairaanhoitaja tuolta psykiatriakeskuksen osasto 9, johon on siis keskitetty turvapaikanhakijoiden psykiatrinen osastohoito. Mä kuulin siis tämmöisen, me ollaan tehty yhteistyötä tämän Lahden yksikön kanssa jo, mutta mä kuulin tämmöisen huolestuttavan huhun, että sitä oltaisiin sulkemassa. Eihän se ole totta. Se ei ole ei olla sulkemassa Lahdessa. Se, jos vastaanottokeskus sulkeutuu, on eri asia. Voisin tähän jatkaa sen, että yksi asioista, joka on saatu myös suunniteltua, on se yhteistyö teidän suuntaan. Eli HUSin kulttuuripsykiatrian poliklinikalle voidaan lähettää lähetteitä aikuisten turvapaikanhakijoiden asioissa. Ja tämä yhteistyö alkoi ihan juuri vasta. Että se on myös yksi hyvä työn tulos ja yhteistyö merkittävä siinä asiassa. Koska TEVAan on vain 20 paikkaa, tarvitaan muita verkostoja hoitamaan asioita. Niin HUSi on mukana. Joo, kiitos. Toi on tosi hyvä kuulla, että se yksikkö tulee olemaan edelleen. Joo, siellä Minalla on myöskin puheenvuoro. Pieni viive voi olla mikissä. Onko on nappula päällä? Se on meilläkin päällä. Okei, kiitoksia. Itse asiassa, jos mä saisin, siis mä oon ihan samaa mieltä, kyllä kehitystä on tapahtunut tässä ylipäätänsä maahanmuuttajien kautta, turvapaikanhakijoiden kautta, pakolaisten palveluissa, mutta tässä mä ajattelin,
lyhyesti avaa tai jakaa yhden case-juttuun, oma asiakas case-juttuun tässä asiassa teidän kanssa. Viime kesänä kävin Itä-Suomessa pidämässä keskustelutilaisuuden turvapaikanhakijoille. Kaikki kuuntelijat tai keskustelijat olivat miespuolisia, alaikäisiä. Ja aiheena oli tasa-arvo, turvallisuus, terveys ja seksuaaliterveys ja mielen hyvinvointi. Tästä me keskusteltiin ja niin, se on laaja aihe, mutta tästä me keskusteltiin ainakin muutama tunti. Ja sitten lopussa yksi nuori mies tulee sanomaan mulle, että hei, mulla on henkilökohtainen asia, joka haluan sulle kertoa, että on sulla hetki aika. Sitten pyydetään siellä Itä-Suomessa, pyydetään kyllä työntekijöiltä, että saadaanko joku rauhallinen tila, saatiin tila ja mentiin keskustelemaan. Keskusteltiin yli tunti hänen kanssaan ja hän sanoi, että niistä väkivaltaa kokemuksista, joka ihan lapsesta lähtien hän oli kokenut erilaisia väkivaltaa, muun muassa seksuaalista väkivaltaa, joka hyvin pienenä se on kohdistunut häneen ja sitten, että hän itkee koko ajan ja sanoi, että mä en tiedä miksi mä kerroin tätä sulle ja tämä on ensimmäinen kerta elämässä mä tätä kerron. Ja sitten toki se jäi mieleen ja mä lupasin hänelle, että voi olla minun yhteydessä ja kyllä matka on 400 kilometriä tänne Helsinkiin, että se on vähän vaikea fyysisesti olla läsnä, mutta ainakin puhelimella jatkoimme jonkin aikaa ja mä yritin saada hänet motivoimaan hakeutua avun piiriin. Ja siinä meni, mä sanoisin, heinäkuussa me tavattiin ja vasta ennen joulua, just ennen joulua, mä sain häneltä soittoa ja hän oli miettimässä itsemurha-ajatuksia ja näin. Ja siinä yhteydessä onneksi sain hänet ymmärtämään tai sain hänet suostumaan hakeutua avun piiriin. Ja miten avun piirin hakeutuminen tapahtui tai toteutuminen tapahtui? Hänet paloteltiin ehkä 6 eri tahossa ja joka kerta hänen piti aloittaa alusta, mitä hänelle on tapahtunut, jotta löydetään hänelle oikea palvelu. Ja hän koko ajan sanoi, että mä en jaksa enää tästä taas niin kuin aloittaa alusta. Ja ensin ihan päivystyspuoleen hän meni ja mä toimin ihan hänen tukihenkilönä kautta, kieliapuna, etän kautta. Ja edelleenkin se oikea taho ei ole löytynyt. Et tässä on kyllä, tämä kertoo paljon, että minkä takia esimerkiksi pakolaiset eivät hakeudu avun piiriin. Ensinnäkin, osataanko heitä palvella? Se on hyvin, hyvin tärkeää. Siis mä ymmärrän, osa eivät hakee, koska pelkäävät leimautumista, koska niin kuin, ehkä mielenterveys siinä kulttuurissa ei kovin paljon ole niin kuin tuttu käsitteen, niin kuin suomalaisessa kulttuurissakin on ollut esimerkiksi, että kuinka moni herkästi lähtee ja helposti lähtee hakeutumaan mielenterveyspuolen apua. Eli, mutta kyllä kun ne on valmis esimerkiksi hakeutumaan apua, että huomaa kyllä siinä on näin, että palvelu ei kohtaa. Eli sä ryhdyit kanssakulkijaksi, se oli tämä hieno termi tänään. Mä Miinalta nyt vielä kysyisin, että kun sä itse tulit 96, jolloin tilanne oli vähän toinen, niin miten sä observoit silloisia palveluita ikään kuin käyttäjän näkökulmasta? Onko muistikuvaa? Eli käyttäjän näkökulmasta, että itse asiassa se palvelu, mä voisin sanoa, että varsinkin isoissa kaupungissa se on kehittynyt, osaamista on tullut kyllä, mutta taas on näin, että pienessä paikakunnissa, tai kun lähdetään pois pääkaupunkissa, jos ei lasketaan pääkaupunkiseudua, Turkua ja Tampereita, että muualla Suomessa kyllä meillä on, ollaan edelleenkin ihan melkein nollatasolla.
et osaamisesta, miten, tai palvelusta myös, että et onko esimerkiksi miten Pohjois-Suomessa, miten Keski-Suomessa ja näin poispäin. Mutta kyllä sanoisin, että parempaa suuntaan menossa, mutta hyvin, hyvin hitaasti. Valentinalla oli kommenttipuheenvuoro. Hallo. Nyt no niin, joo. Joo, tuohon tavallaan kommenttina, mutta myös vastauksien kysymykseen, että mitä hyvää, niin halusin heti sanoa siihen, että on niin kuin nyt aika monta vuotta lukenut niitä VOK-aikaisia sairaskertomuksia, ja siellä on myös, siellä on paitsi ei avun saamista, myös todella hienoja niin kuin semmoisia kohtaamisia, jotka on jossain pienessä kunnossa. Joku mielenterveyskeskuksen työntekijä on todellakin ottanut jonkun nuoren tai aikuisen niin kuin asiakkaakseen ja saanut ihan mun mielestä semmoista psykoterapiatasoista hoitoa, josta on sitten ollut tosi hyvä jatkaa, että se vaan vaihtelee niin hirveän paljon. Mitä on hyvää, niin kuin voisi sanoa, systeemisesti on se, että on ne, että niin kuin se, mitä me nähdään täällä, on paljon ihmisiä, jotka tekee tätä työtä, jolla on hyvä asenne, mutta varmasti liian pienet resurssit, että on tutut hoitajat VOKeissa, ja aika moni pääsee tutulle lääkärille, koska nämä ava- ja terveystalon, siellä on kuitenkin tietyt ihmiset, mutta psykiatreillahan ei juurikaan pääse. Ja sitten on tietenkin paljon vapaaehtoisia, kuulin tämä, mitä mä sanon, perustuu paljon siihen, mitä me äsken työryhmässä puhuttiin, että jopa vapaaehtoisia lääkäreitä, jotka tekee sitten psykiatrihommia vapaaehtoina VOKissa, eihän se pitäisi varmaan näin olla, mutta tämä on toisaalta kertoo jostakin hyvästä, mitä meillä on, mitä meillä on. Tiina, voi jatkaa tästä. Toimikohan tämä toimi? Eli mä yritän tulla sieltä vastaanottokeskuksen puolelta meihin kuntiin, eli ensinnäkin vastaanottokeskuksessa prosessi on tosi pitkä, eikä sinänsä palvele pakolaisten mielenterveyttä, eikä myöskään niiden, jotka saa kielteisen päätöksen, että molemmat ryhmät joutuu koetukselle sen lisäksi, että heillä on jo takana paljon kokemuksia, jotka koettelee mielenterveyttä. Osa selviää paremmin, mutta osalla on vaikeampaa. Ja tämä prosessi sinänsä ja nämä monikuormitukselliset asiat on sellainen asia, joka täytyy ottaa sitten huomioon. Ja sitten vielä mielenterveyspalvelujen ajoittaminen on yksi asia. Eli missä vaiheessa on oikea-aikaista aloittaa mikäkin palvelu. Niin siinä vaiheessa, kun tullaan tänne Suomeen ja odotetaan päätöstä ja sijoitutaan kuntaan, niin kestää vielä pitkään ennen kuin se tilanne on vakiintunut siinä elämässä. Ja voi olla, että osalla se ei vakiinnu koskaan. Että käytännössä siis esimerkiksi psykoterapian aloittaminen on tosi epärealistista niin kuin pitkään näillä ihmisillä. Sitten käytännössä kunnassa ongelmia voi olla esimerkiksi tämmöiset niin kuin työjaolliset kysymykset, että lääkärien ja sairaanhoitajien välinen työjako ei välttämättä ole kaikin puolin selvää, että siellä voi olla yksilöllisiä eroja tai sitten yleisempiä eroja. Sitten osaamisessa on kehittämisen varaa hyvin paljon, että ei osata esimerkiksi kohdata niitä kysymyksiä, joita erityiskysymyksiä, joita tulee vastaan, ja myös kohdella asiakkaita myös ihan tavallisesti, kun me ajatellaan traumatisoitumisesta, niin niitä ei osata kohdata ja nähdä, että ihmiset ovat yksilöitä. Sitten meillä on jo asennemuutoksessa aika paljon tekemistä, että osa ihmisistä ei kykene niin kuin pakolaistaustaisten ihmisten kanssa kunnolla toimimaan. Ja tulkkausjärjestelmän käyttö on osalle terveydenhuollon ammattilaisista hyvinkin vierasta ja koetaan vaikeaksi ja eikä olla niin kuin halukkaita sitä käyttämään. Tulkkien ammattitaidossa on kehittämistä. Ja asiakkaat itse ei välttämättä ole niin kuin toimintakyvyltään sellaisia, että kykenisivät niin kuin sujuvasti sukkeloimaan meidän palveluissa. Eli tarvitsevat hyvin paljon ohjausta ja tukea, jotta tämä hoito ei katkea tai se palveluketju ei katkea. Ja just esimerkiksi jatkohoidon osalta, niin jos asiakas tulee lääkärin luota
ja lääkäri antaa hänelle reseptin kouraan tai jonkun hoito-ohjeen, niin jos ei sitä kukaan kerro tälle henkilölle, niin ei hän sitä pysty sitten niin kuin jatkamaan. Ja samoin lähetteen kanssa, että mitä toimitaan sitten, jos saadaan lähete keskussairaalle ja sieltä tulee keskussairaalasta kirje, niin mitä sille kirjeelle sitten tehdään. Että monenlaisia haasteita. Mitä sitten käytännössä voi olla toimivaa, niin on se, että jos vuorovaikutus ja yhteistyökuviot, verkostotyöskentely toimii kunnassa, niin silloin ollaan jo hyvässä vaiheessa ja se mahdollistaa sitten sujuvien palveluketjujen rakentamisen. Ja sitten tämmöinen niin kuin tietoisuus 2015 vuoden myötä on kyllä lisääntynyt kunnissa. Ja esimerkiksi nyt mä otan Hämeenlinnasta esimerkin, että meillä on nyt hyväksytty uusi kotouttamisohjelmakunta ja siinä on lähtökohtana se, että koko kunta kotouttaa ja koko kunta kotiutuu. Eli se ei koske myös pelkästään pakolaistaustaisia, jotka kotiutuvat. Mä juuri meinasin kysyä, että mikä teillä Hämeenlinnassa on sitä, miksi teillä homma toimii niin sanotusti. Joo, eli sitten käytännössä mielenterveyspalvelujen osalta, niin meillä on matalan kynnyksen palveluketju on saatu rakennettua. Ja se toimii varsin hyvin tällä hetkellä. Eli meillä on kotouttamispalveluissa, eli pakolaisten vastaanoton puolella, meillä on moniammatillinen tiimi, sairaanhoitajia, terveydenhoitajia, sosiaalityön ammattilaisia. Ja sitten meiltä on mahdollisuus sitten tehdä lähete psykiatriselle sairaanhoitajalle. Ja psykiatrinen sairaanhoitaja sitten tapaa matalalla kynnyksellä nämä asiakkaat ja voi tehdä sitten lähetteen joko esimerkiksi kituun tai lääkärille. Lähetteen tekemiseksi esimerkiksi sitten keskussairaalaan. Että hyvin tällä hetkellä toimii ja hyvää yhteistyötä tehdä. Oliko Päivillä tähän väliin joku kommentti? Vielä haluaisin sanoa näistä hyvistä asioista niin kuin turvapaikkavaiheessa. Niin Vokeissahan hoitajilla on potilastietojärjestelmä Mediatri käytössä ja luentoja kuunnellessani ajattelin, että potilastiedothan aina siirtyy potilaan suostumuksella. Että ei siinä pitäisi olla mitään käppiä, jos potilaan suostumus esitetään, niin potilastiedot siirtyy. Että tämän haluaisin nostaa vielä esiin. Mihin järjestelmään ne siirtyy? Sinne, mihin asiakas on siirtynyt. Ihan joo. Niin kuin meillä muillakin ihmisillä. Ja tiedän, että järjestelmäkirja on yksi asia, mistä varmaan voisi puhua vielä loppupaneeliin, mutta ole hyvä, jatka vaan. Mainitsen vaan tänne, että tämä oli hyvä asia. Ja hyvä asia on se, että turvapaikkavaiheessa niin säännönmukaisesti tarjotaan psykososiaalista tukea ja meidän suositushan on, että Vokeissa olisi tällaisia psykiatrisia sairaanhoitajia. Me puhumme Oulun mallista, että siellä on kriisi- ja perhetyöntekijä, joka on toiminut siellä jo 7 vuotta. Että tällaisia hyviä asioita on olemassa. Hyvä. Tiina. Joo, eli vielä näistä toiminnallisista käytännöistä on toiminnalliset ryhmät ja yleensä toiminnallinen työskentely asiakkaiden kanssa. Eli esimerkiksi meillä on mahdollisuus muodostaa ryhmiä, joissa on toiminnallisia tapoja käsitellä mielenterveydellisiä kysymyksiä. Ja sit lisäksi meillä on arjen tukea tarjolla ihmisille. Että. Mä olisin Valentinalta halunnut kysyä tuossa vähän aiemmin, että kun sä oot katsonut sieltä vuodesta 1999, ja miten teillä niin kuin ulkomaalaistoimistossa nyt sitten 2 vuotta sitten niin tilanne muuttui? Näkyykö se teidän toiminnassa? Että tässä oli alkupäivästä vähän puhetta siitä, että toimiiko Turun malli, jos ajatellaan, että väkimäärät alkaa olla jo liikkua kymmenissä tuhansissa. Eli minkälaisen reaktion teillä se aiheutti, että nyt pienestä toimistosta tuleekin vähän isompi kokonaisuus, isommat ihmisvirrat? Asiakkaita on tullut hirveän vähän lisää. Eli me tehtiin semmoinen veikkaus, että kuka arvaa parhaiten, että milloin 1000 ihmistä on tullut viime vuoden aikana. Ja ensimmäiset veikkaus toukokuuta ja jotkut elokuuta, mutta ei ole tullut. Ihmiset eivät saa oleskelulupia ja mitään tulvaa ei tullut. Et hiukan on enemmän kuin viime vuonna, mutta tämähän on se todellisuus, että eihän meille ollut mitään hätää. Uskon, että Vokeissa oli aikamoinen hässäkkä tai siis ihan mieletön hässäkkä. Mutta ei ole vielä kauheasti näkynyt. Yksi voi olla se, mikä olisi ehkä hyvä juttu, että kun ihmiset saa oleskelulupia, niin he eivät siis niin kuin, muuta kaikki Turkuun, vaan että jossain pienilläkin paikkakunnilla on niin hyvät verkostot, että ihmiset haluaa jäädä sinne. Se on toivottavasti yksi selitys. Mutta mitä niitä tuli nyt niitä
niitä oleskelulupia, niin, ja sitten perheen yhdistämiset on hitaita, että ei, mutta työvoimaa kyllä saatiin lisää sosiaalipuolelle, ei terveyspuolelle, mutta tätä ihmisten tuloa odotellessa olemme hyvin varmistautuneet. Hyvä. Mennään vähän tämän käytäntöjen. Täällä on paljon hoitotyötä tekeviä ja yhtenäisten käytäntöjen kysymykseen enemmänkin. Päivi, jossain sanoit, että teillä on nyt aika paljon tullut Maahanmuuttoviraston terveystiimiin yhteydenottoja. Ja nimenomaan hoitajilta vokeista. Nyt mikki on vähän liian kovalla ainakin mun korvaa. Tämä kroonisten tautien hoitaminen esimerkiksi sujuu hyvin. Mutta sitten alkuterveystarkastukset ja ynnä muu, mutta sitten mitä sen jälkeen. Et minkälaisia ne kysymykset on, jotka näitä hoitajia askarruttaa? Minkälaisia kyselyitä teille tulee? Varsinkin alkuvaiheessa syksyllä 2015 kysymykset liittyi siihen, että mistä ne palvelut saadaan. Koska kilpailutetut terveyspalvelusopimuksethan liittyy alkuterveystarkastukseen, nämä Aavan ja Terveystalon kanssa olevat sopimukset. Ja Migrin ohjeen mukaan sitten kunnat ja sairaanhoitopiirit tulevat yhteistyössä tuottamaan näitä palveluita, että sehän ei toiminut silloin syksyllä. Mutta verkostotyö on tätä asiaa kyllä vienyt huomattavasti eteenpäin, että paremmin toimii. Ja sitten toinen kysymys liittyy aika usein välttämättömän hoidon arviointiin, koska se on sen ammattilaisen, terveydenhuollon ammattilaisen arvioima, että milloin lähetetään eteenpäin, että se kuuluu siihen hoidon piiriin. Kiireellinen ja välttämätön. Ne ei ole yksiselitteisiä käsitteitä, kun katsotaan jonkun yksilön asiaa. No mitäs Miina, sä koulutat hoitotyötä tekeviä, mutta sitten on tätä hiljaisen tiedon jakamista myös esimerkiksi turvapaikan hakijoille, niin minkälaisia tarpeita olisi tiedolle tai koulutukselle? Minkälaisia puutteita tiedon tasossa ihan molemmilla puolella olet havainnut? Siis minkälaisia puutteita vai minkälaisia tietotasoja niillä on vai mitäkö se kysymys on? Tekniikka on. Tiedon, joo, laitetaan toi päälle. Pidän toi ihan kädessä. Joo, eli... Mä en kuullut kysymys. Ei tarvitse kuulua mihinkään, vaikka on päällä. Ei. No niin, nyt kuuluu. Hyvä, vanha kunnon käsimikki, lähdetään sille. Kysyin tiedon katveista, eli kun sä saat molemmilta puolilta, on sekä tämä esimerkiksi julkinen sektori ja sitten on toisaalta ne, jotka tätä tietoa käyttää. Minkälaisia tiedon katveita sä oot havainnut kouluttaessasi? Jos mennään sinne julkisen sektorin puoleen, ensinnäkin... Kun ollaan kierrätty vähän valtakunnallisesti kouluttamaan ammattilaisia kohtaamaan maahanmuuttajia omassa työssä, minun selkeä viesti on se, että älkää kohtakaa kulttuurin edustajana ihmistä, vain ihmisenä. Ja se on ollut semmoinen silmän avaava, aijaa, voiko näin tehdä, vai miten se on, mutta kyllä ollaan huomattu, että tietotarvetta tähän niin kuin eri kulttuurien kohtaamisessa on puutteellisia edelleenkin. Mä en väitä, että me ollaan koulutettu kaikkia ja nyt tilanne on hyvä siellä, tarvitaan enemmän ja enemmän julkisen sektorin puoleen osaamista. Ja mä oon sitä mieltä, että se osaaminen pitäisi olla jokaisessa paikassa. Meidän ei tarvitse erikseen palvella maahanmuuttajia tai eri kulttuurin edustajia ja erikseen valtaväestöä. Et vain se, että se osaaminen olisi niin kuin kaikissa sektorissa, julkisessa sektorissa. Ja se tiedopuutte, joka esimerkiksi, että
varsinkin syksyllä 2015 lähdettiin valtakunnallisesti kiertämään eri vastaanottokeskuksiin kautta alaikäisyksikköihin kertomaan, keskustelemaan tästä suomalaisesta tapakulttuurista ja näin poispäin. Että kyllä sieltä kentältä tuli viesti, että miksi näitä heti alussa, kun me tultiin maahan, näitä ei ole kerrottu meille. Että just nimenomaan se suomalainen, vaikka tapakulttuuri, mikä se on. Ja mä oon sitä mieltä itse aikoina sitten, eli dinosauruksen aikana, kun tulin Suomeen, se tapahtui meidän naapurin kautta. Just nämä tiedot, jotka nyt itse olen kiertänyt eri paikkoihin ja varmaan monet muut järjestöt kautta, monet muut ammattilaiset tekevät tätä samaa työtä, että kaikki on tapahtunut se integroiminen arkielämän ja suomalaisen kulttuurin tapahtui meidän naapureiden kautta. Sitä me tarvitaan lisää ja toivottavasti Paloma pystyy tähän tehdä jotain. Tämä on sujuva aasinsilta siihen, että minkälaisia uusia mielenterveyspalveluita, jos pääsitte tällä kokemuksella räätälöimään tai visioimaan, niin tässä on aina tämä kysymys, että milloin oikeastaan turvapaikanhakija on valmis kaikille tarkoitettuihin palveluihin. Ja Valentina, sulla oli ainakin tietynlaisia ajatuksia tästä jo etukäteen, että erityispalvelut versus perusterveydenhuolto. Kyllä. No, mä en ehkä ajattele erikseen turvapaikanhakijoita, vaan pakolaistaustaisia. Mm-hmm. Semmoisia ajatuksia, mitä on tullut mieleen, että mikä voisi auttaa niin kuin sekä tässä koulutustarpeessa, niin on tämä ajatus kokemusasiantuntijoista, joka on psykiatrialla ja muuallakin terveydenhuollossa käytetty voimavara, eli semmoisia ihmisiä, jotka on kokenut asioita, saaneet hoitoa ja tai monenlaista apua todennäköisesti, niin sitten kertovat tästä kokemuksestaan ja mielipiteistään niin kuin ammattilaisille ja ehkä myös sitten niille, jotka kärsivät näistä samantapaisista ongelmista. Eli semmoisia ehkä enemmän tai vähemmän selviytymistarinoita, mutta myös niin kuin toivottavasti semmoista rakentavaa kritiikkiä siitä, miten niin kuin terveys näitä meidän palvelusysteemejä voitais kehittää. Tämä on yksi ajatus, mikä on tullut mieleen. Toimisi varmaan sekä kuntalaisten että turvapaikanhakijoiden kanssa. Millaisille erikoistuneille mielenterveyspalveluille te muut näette tarvetta? Oliko Tiina vai Päivi? Mä voisin jatkaa turvapaikanhakijoiden osalta, että ollaan saatu vähän jo sopimusta siitä, että tämmöiseen liikkuvaan palveluun, esimerkiksi liikkuva poliklinikkatiimi, joka menisi VOKkiin. Meillähän tapahtuu sitä nyttenkin, että saattaa vaikkapa terveystalon lääkäri mennä VOKkiin tekemään sen terveyspalvelun, tai Turussa vaikka joku kunnan terveydenhoitaja menee tekemään neuvolapalvelua. Et monilla paikkakunnilla toimii jo tällaiset liikkuvat niin, että asiakkaat ei mene yksitellen sinne kunnan palveluihin, vaan sieltä tullaan sinne VOKkiin yhdessä VOKkihoitajan kanssa tekemään sitä työtä. Et tällaista palvelua tarvitaan ja siitä tykätään. Se on kaikkien etu. Joo, oikeastaan sanoisin semmoisen osan tähän, että jotta palvelut saataisiin niin kuin rakennettua, niin täytyisi ensin olla lääkärikunnalla erotusdiagnostiikka kunnossa, eli pystyä osaamaan erottaa somaattiset ja mielenterveydelliset asiat toisistaan ja tunnistaa se, että milloin kipuilu on nimenomaan sieltä niin kuin traumatisoitumisesta aiheutuvaa kipuilua ja muut tämmöiset somatisoinnin oireet. Että siinä on varmaan paljon tekemistä ennen kuin sitä osaamista ihan siellä yleislääkärikunnan puolella on. Miina. Ja palveluantajan osaamisen lisäksi me tarvitaan myös niin kuin palveluottajan oma asennetta, että miten hän ottaa sitä palvelua vastaan vai otako hän vastaan. Esimerkiksi tulkielämän aikana olen kyllä tulkannut monta vuotta siellä Helsingin Kitussa, ja joka viikko suurin piirtein ainakin vähintään
yksi-kaksi tulkaus siellä ollut. Ja kyllä monesti olen huomannut, että turvapaikanhakija tai pakolainen tai asiakas jotenkin ei usko siihen niin kuin, hoitoon tai ylipäätänsä, että mitä hän saa. Ja mä en tiedä, kohtaako silloin sitten hoito ja tarve vai ei. Että se ei usko siihen. Ja kun me ollaan tultu ulos sieltä vastaanottolla, se ei ole vain yksi kerta, vain niin kuin enemmän kuin yksi yksittäinen tapaus mulla on ollut näin, että mistä hän ymmärtää, että miten mä oon kärsinyt, kun hän on itse elänyt, kasvanut rauhallisessa paikassa ja hän ei edes tunne, tai hän ei edes pysty ymmärtämään, miltä minusta tuntuu. Et jotenkin se luottamussuhde, sitä tarvitaan, ja sen pitäisi olla totta kai molemmin puolin. Mitä te ajattelette, tässä on tämä aina, että kuka tekee ja kenen tulisi järjestää mitäkin, ja mä mietin, jos mä heitän teille otsikon eteen, eli julkinen sektori, järjestöt ja yritykset yhdessä. Eli kun tiedetään, että järjestöt tekee erittäin arvokasta työtä kotouttamissektorilla, ehkä sitten myöhemmässä vaiheessa ainakin, puhutaan Martoista, Suomen mielenterveysseurasta, Diakonissa laitoksesta, jos puhutaan isommista järjestöistä, niin miten te itse näette järjestöjen roolin ja miten me voitaisiin rohkaista myös pieniä, esimerkiksi maahanmuuttajien omia yhdistyksiä mukaan tähän toimintaan? Onko teillä siihen ratkaisuja? No, Hämeenlinnan osalta pystyn sanoa silleen, että meillä terveyspalvelujen puolella on tehty paljon yhteistyötä järjestöjen kanssa ja myös sosiaalipuolen osalta. Ja se yhteistyö järjestöjen kanssa katsotaan erittäin hyväksi. Eli toimiviksi ratkaisumalleiksi on löydetty ryhmätoiminnan osuus järjestöjen järjestämänä. Ja sitten tämä tukihenkilötoiminta on yksi. Ja sitten on vielä ohjaus, eli tämmöinen yleinen ohjaus ja neuvonta, mitä järjestöt voivat tehdä. Ja lisäksi sitten on just tämä maahanmuuttajien oma osallisuus, eli vertaistuen kautta voidaan. Mutta se vaatii käytännössä sitä, että nämä nykyiset yhdistykset tai sitten uudet yhdistykset voisivat sitten, tai pystyisi, että sinne olisi niin kuin matala kynnys sitten maahanmuuttajien tulla mukaan yhdistystoimintaan. Kerroksä vähän kotopilotista? No, kotopilotti on alkanut itse asiassa tällä hetkellä ihan justiin tämän vuoden aikana. Ja siellä on, se on itse asiassa, meillä on Tanja Tauro on se, joka siitä tällä hetkellä vastaa, että hän on niin kuin ryhmätoimintoja siinä kehittämässä. Ja siellä ollaan muodostettu siis ryhmä, johon on kutsuttu haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä, luku- ja kirjoitustaidottomia ja kotiäitejä. Ja heidän kanssa sitten järjestetään näitä tällaisia ryhmiä, joissa muun muassa keskitytään niin kuin terveyskysymyksiin. Ja teillä on siis tosiaan mahdollista hakea sellaista pientä, ihan 500 euronkin arvosta pilottirahaa omalle toiminnalle. Eli kynnys on siinä mielessä matala. Joo, se oli itse asiassa viime vuonna. Että se oli viime vuoden 500 euron mahdollisuus, millä tahansa yhdistystoimijalla niin hakea kotouttamistukea. Ajatuksia tulee lisää. En sano, oliko Päivi ensin? Joo, niin turvapaikkavaiheessa mun mielestä järjestöjen niin kuin tehtävä on merkittävä, koska suurin osahan vastaanottokeskuksista ylläpitää järjestöt. Punainen Risti ja SOS-lapsikylä ja Pelastakaa lapset ja niin edelleen. Eli siellä tulee myös se vapaaehtoistoiminta ja monenlaiset niin kuin toiminnat, jotka järjestössä muutenkin pyörii ihan suomalaisten kanssa. Ja sitten sinne tulee myös näitä maahanmuuttajatoimijoita, että myös turvapaikanhakijat ovat itse ryhtyneet mentoreiksi ja kokemusasiantuntijoiksi. Et mun mielestä se on merkittävää ja erittäin tärkeää, että se on heti siinä turvapaikkavaiheen alussa. Ja THL:n hanke terveydenhuollon ammattilaisten kanssahan perustui myös tällaiseen mentorointisysteemiin. Päivi on kirjoittanut siitä raportin. Mun mielestä se oli hieno niin kuin työ. Joo, järjestöt on tosi tärkeitä. Siis onhan siis mielenterveysseura, jolla on oikeastaan Suomessa varmaan kaikkein pisin kokemus maahanmuuttajien psykiatrisesta tai tämmöisestä terapeuttisesta keskusteluhoidosta, niin on kolmannen sektorin järjestö, mutta sitten on paljon muitakin. Ja tietysti maahanmuuttajajärjestöt pitää olla mukana
vähintäänkin sillä tavalla, että kysytään, mitä te haluatte, mutta mielellään tietysti myös aktiivisina toimijoina. Mä niin kuin käytännön kannalta, kun ajattelen nyt sitten perusterveydenhuollon ihmisiä tai ketä muitakin tässä niin kuin tekee töitä, niin että se, mikä on vaikeaa, niin tietää, mitä missäkin tapahtuu koko ajan. Koska on hirveästi, Turkukin tulee ja menee, hyviä juttuja. On jotain, mikä on kauan ollut, niin kuin kriisikeskus ja tyttöjen talokin ollut jo pitkään ja yhdessä yhdistys. Mutta niitä tulevia meneviä, että miten ne sitten löytäisi jokainen työntekijä mahdollisimman helposti. Että olisiko joku semmoinen infopiste tai joku semmoinen nettisysteemi, joka on niin helppo, että kun sä laitat sinne 14V-tyttö tai jotakin, että sä saat sieltä se heti jonkun, niin kuin, että mihin tätä ihmistä voisi ohjata. Joku semmoinen, että tämä olisi helppo. Että paljon on, mutta että ihmiset myös löytäisi sinne. Paljon on käynnissä ja näettekö te muutkin tämän niin kuin tiedonkulullisena ongelmana? Että mistä tämä johtuu, että niin paljon hyviä käytäntöjä ja hyvää tekemistä jää ikään kuin piiloon? Vai onko kyse projektirahoituksesta, projektirahoituksen ongelmista? Tiina? No mä voisin, siinä on varmaan useita tekijöitä, että sirpaleisuus on yksi ja tiedonkulun, meillä on itse asiassa aika monella toimijalla tosi kova kiire ja saadaan rahoitustakin vielä eri puolilta ja se, että toimijat löytää ylipäätään toisensa, niin se on verkostumistaitojen ja ajan käytön kysymys aika pitkälle ja nämä on lähinnä niin kuin meillä tullut tuolla esiin. Miina. Mulle tuli mieleen, että kun nimenomaan, että projektin avulla yleensä yritetään kehittää semmoisia niin kuin toimivia mallia. Ja sitten kun projekti loppuu tai projekti ei saa jatkorahoitusta tai katkoa tulee, että se jää jonnekin. Ja vaihtuvuutta tässä niin kuin henkilökunnassa, jos on paljon vaihtuvuutta, että onko näin, että se henkilö, joka sillä on, hänellä on osaamista, se vie mukaansa ja se ei jää jonnekin mihinkään. Ja mä oon kyllä viime aikoina vähän miettinyt, että miksi maahanmuuttajien tai pakolaisten palvelujen, eri palvelujen kehittäminen ja näin poispäin pitäisi tapahtua projektin avulla aina. Onko näin, että maahanmuuttajat ovat projektia vai pysyviä? Kumpi se on? Että kyllä mä luulen, että me ollaan pysyviä täällä, emme ole projektia. Onko yleisöllä näkemyksiä? Tässä vaiheessa voi joku kysyä, jos haluaa. Päivi. Niin mun mielestä ei ole Suomessa pelkästään maahanmuuttajia, vaan tämä projekti on ihan joka paikassa. Mun yksi työala on ollut mielenterveyden edistäminen kouluissa ja siellä on kymmeniä projekteja ihan kaikille. Hyvä. Oliko muita kommentteja tässä vaiheessa? Ei. Me olisimme nyt tähän yritysmaailmaan nyt sitten lyhyesti, eli varmaan voisin kuvitella, että on aika suuri yksimielisyys siitä, että julkinen sektori edelleenkin tulevaisuudessa huolehtii näistä palveluista tai tahtotila on tämä. Mutta ostopalveluita käytetään jo monessa paikassa ja minkälaisia kokemuksia teillä on ostopalveluista? Tässä puhuttiin paljon jossain vaiheessa siitä, että kuinka niin kun hoitoon pääsy helpottuu huomattavasti heti, kun otetaan esimerkiksi terveystalo tai AVA tai joku muu instanssi hoitamaan näitä jonoja, niin onko teillä, niin kun, jos pitäisi prosenttiosuuksilla sanoa suurin piirtein, että minkälaisen niin kun, tämmöisen welfare-miksin te näkisitte tulevaisuudessa, niin julkiset, järjestö, yksityinen, ostopalvelut. Uskaltaako kukaan lähteä tämmöiseen peliin? Eli jos ajatellaan, että kuinka paljon esimerkiksi turvapaikanhakijoiden palveluista, minkälaisella niin kun, kombolla me voidaan lähteä hoitamaan näitä. Päivi. Aloitan turvapaikanhakijoiden tästä ostopalvelusopimuksesta, jokahan on kilpailutettu ja kilpailutetaan uudestaan tänä vuonnakin, niin sehän koskee vain alkuterveystarkastuksia. Et se ei ole tarkoitus, että koko terveydenhuolto on siellä yksityisellä. Muun ajatellaan toimivan julkisella. Se, miten se tulee sitten menemään, kun on sote-alueet ja maakunnat, niin tämä on meillä vaiheessa, sitä me ei voida tietää. Tiina. Joo, siis sitä ollaan niin kuin, ihmisethän tyypillisesti maalaa
pelkojen kautta tulevaisuutta ensimmäiseksi, mutta lähinnä on siis sellainen pelko ollut, että sitten, ja ehkä se on jonkinlaista vähän realismiakin, että yksityiset palvelut saattaa kiinnostua niistä niin kuin kevyemmistä palveluista, mutta voi olla, että sitten tämä niin kuin haavoittuvassa asemassa olevien ihmisten, joka ei ole niin tuottavaa toimintaa, niin se jää sitten käytännössä julkiselle sektorille, että se on se riski. Valentina. Mä toivon, että ainakin ehdottomasti vähintään neuvolapalvelut, äitys, kouluterveys, terveydenhuolto ja lastenneuvolat on julkisella. Käytit sanaa Tiina tuottavaa toimintaa, mutta voisiko tulevaisuudessa ajatella toisin? Nyt on vaikuttavuusinvestoinnit ja muut kovasti pinnalla. Eli tämäkin ajattelu varmaan saa haastajia tässä tulevaisuudessa. Mutta nyt jos mennään sinne sote- ja maakuntauudistukseen, tämä on nyt hyvin hallinnollista asiaa, eli nyt katsotaan sitä hallintohimmeliä ja tietoa ei oikein kenelläkään ole, että mitä tapahtuu, mutta spekulaatioita voidaan esittää. Ja mä toivoisin meidän panelisteille pientä puheenvuoroa tässä, eli mitä te, minkälaisena näette tämän mielenterveyspalvelupuolen tulevaisuuden, sanotaan tuossa vuonna 2019 tai myöhemmin. Tuoko keskittäminen onnen vai rikkoako se jotain? Syvä hiljaisuus. Eikö se ole meistä kiinni? Eikö se ole meistä kiinni? Niin, tahtotila on ainakin niin kuin hyvä, että en pakota teitä ottamaan kantaa asioihin, jotka ei välttämättä tässä vaiheessa vielä oikein realisoitunut. Paloma-hanke, me ollaan täällä Paloma-hankkeen kutsusta kaikki. Kiitos Palomalle, että olette järjestänyt hienon seminaarisarjan. Ja Palomalla on nyt aika iso täski tässä, eli kehittää valtakunnallista mallia pakolaisten mielenterveystyöhön. Mä toivoisin, että panelistit nyt ohjeistaisi Palomaa hieman, eli vaikka tiedonkeruuvaihe alkaa olla ohi ja nyt mennään toimintaan, että varmaan on jo valmiita suunnitelmia, mutta että löytyisikö 3-4 kovaa juttua tästä lonkalta heitettynä Palomalle terveisiä, että mitä tässä nyt kannattaa huomioida, kun lähdetään isompaa mallia tekemään. Tiedän, että osa teistä on jäävejä, että istutte ohjausryhmissä ja muualla, mutta jos menee nyt niin kuin tiskin alta tällä tavalla viimeisen tunnin aikana. Päivi. Mä voisin nopeasti aloittaa, että on tämänkin päivän eilisen aikana tullut selville se, että me toivottaisiin, että kaikille olisi samanlaista totta kai. Tämä on vähän niin kuin haave, että me ei erotella, niin kuin sanottiin mekin tässä, että olisi kaikille vähän samaa ja julkiset palvelut ulottuisi kaikkialle. Niin, että kaikki tekisi kaikkea, me pystyttäisiin nostamaan sitä osaamisen tasoa ja se toisi meille resurssia. Että jos saisi toivoa mitä vaan, niin tähän suuntaan. Tiina. Joo, mä jatkan tästä, eli jatkan osaamisesta, eli koulutuksen tarve on suuri. Eli meidän, jotka on tämän alan erityisasiantuntijoita, täytyy levittää sitä tietoa muille yleisammattilaisille. Eli se on meidän tehtävä ja ottaa mukaan siihen myös maahanmuuttajat itse. Valentina. Joo, tämä tulee taas tuolta meidän työryhmätyöskentelystä, jossa oli hyvää työskentelyä, että meillä on jo ihan hirveästi osaamista. Siis meillä on tuhansia, kymmenen tuhansia terveys-, sosiaali-, koulualan ammattilaisia ja siitä tosi hyvä lähteä kehittämään sitä toimintaa, että ei tarvita uusia osaajia tai uudenlaisia, vaan koulutetaan tätä porukkaa ja me ollaan koulutusmaa, niin kyllä se siitä lähtee. Haluatko Miina sanoa vielä viimeiset 3-4 neuvoa? Kun tässä just äsken puhuttiin siitä, että hyviä käytäntöjä ja malleja on kehitetty, mutta onko ne missä ne on, jos niin kuin tässä Paloma pystyisi niin kuin saamaan niitä johonkin saman katon alle ja esimerkiksi, että valtakunnallisesti ammattilaiset voisivat niitä käyttää. Et mä uskoisin kyllä, paljon materiaalia on tuotettu, hyviä käytäntöjä ja hyviä malleja on kehitetty esimerkiksi, että näitä kaikenlaista ryhmäkeskusteluja, vertaistukiryhmiä ja erilaisia käytäntöjä ja toimivia konkreettisia malleja, että jos saadaan kaikki niin kuin vaikka saman katon alle, että pystyisi valtakunnallisesti niitä käyttää. Ja mä kompaan edellisen kyllä koulutuksia, niitä tarvitaan.
yritetään myös käyttää maahanmuuttajien osaamista tällä kentällä, eli hyödyntää sitä. Kyllä maahanmuuttajilla on paljon osaamista ihan eri aloilla ja näin poispäin, että löydetään semmoisen toimiva keinon, että miten sitä osataan käyttää. Esimerkiksi onko se, koulutetaanko kokemusasiantuntijoita, mikä se on, vai vapaaehtoiskentällä, tai osataan niitä maahanmuuttajien osaamista käyttää. Kiitos. Jos yleisöllä on vielä tähän loppuun jonkinlainen kommentti, niin ihan semmoinen lyhyt kokoava puheenvuoro voidaan tässä käyttää. Oletteko niin taintuneita, että mieluummin lähdetään kotiin. Johanna. Mä käytän tilaisuuden hyväksi ja kiitän vihjeistä Palomaa ajatellen ja haluan kiittää kaikkia näistä päivistä, että on ollut tosi hienot seminaarit. Sori, että tämä menee nyt vähän asian sivusta, mutta ennen kuin kaikki karkaa, niin kiitoksia Paloman puolesta kaikille. Saanko lisätä pienen lisäyksen tähän, että mä en malta olla sanomatta tätä perheen yhdistämispolitiikkaa. Eli mä, tänään ainakin sitä ei ole kovin paljon puhuttu, mutta mä en tiedä, onko niin kuin eilen tai edellisessä seminaaripäivissä puhuttu, mutta oikeasti se on mahdotonta. Tämä on niin kuin, tuntuu siltä, että minun ymmärrys ei riitä näihin lakeihin, mitä me tuotetaan ja miten me asetetaan, minkälaisen tilanteeseen me ihmisiä asetetaan. Me vaan epäsuoranaisesti sanotaan heille, että teillä ei ole oikeus perheeseen. Ja se ei lisää hyvinvointia, vain päinvastoin. Ja emme voi ajatella näin, että ne voivat jättää omaa perhe jonnekin muualle ja perhe-elämä alkaa täältä Suomesta. Ei, se ei valitettavasti toimi. Kiitos, sä käytit tosi tärkeän puheenvuoron tähän loppuun. Päivillä on vielä jotakin. Kiitokset panelisteille, pieni muistaminen. Kiitos. Näin. Täältä tiskin takaa, paitsi Valentinalle, joka sai jo aikaisemmin, ja Lealle, joka on talon väkeä. Mutta kiittäisin nyt tässä panelisteja, Leaa, kaikkia osallistujia, jotka olette jaksanut olla täällä ahkerasti aamusta myöhään iltapäivään. Ja sitten mä haluaisin kiittää vielä kahta henkilöä kulissien takaa paljolti, vaikka välillä nyt ovat olleet ihan täällä stageilläkin, niin Johanna ja Satua, jotka on tehnyt kaiken sen työn, että täällä on kaiken, mitä voitte kuvitella, mikä ei näy tässä, vaan joka on näkynyt siellä edellisinä päivinä, viikkoina ja kuukausina. Että kiitos paljon teille. Haluatko Anu sanoa jotain loppuun vielä? No joo, voinhan mä sanoa siis jatkosta sitä, että niin kuin näistä kaikista tavallaan seminaaripäivistä ja kaikesta muustakin, mitä nyt hankkeen puitteissa ollaan tähän asti tätä niin kuin viisautta yritetty kerätä, niin nyt alkaa meillä se vaihe, että me aletaan sitä niin kuin koota ikään kuin yksiin kansiin ja kaikkeen siihen muotoon, missä me sitä sitten tullaan niin kuin ensi vuoden aikana jalkauttamaan ympäri Suomea, että jos olette kiinnostuneita olemaan mukana näissä asiantuntijaryhmien toiminnassa, niin olkaa meihin yhteydessä ja sitten kun meillä on toimintamalli alkaa olla valmis, niin sitten viimeistään varmaan kuulette siitä. Mutta lämmin kiitos siis myös mun puolesta kaikille. Ja nyt ei muuta sitten kuin hyvää kotimatkaa.